Meillä ihmisillä saattaa olla monesti uskon elämässä monenlaisia ongelmia ja elämässä suuremmoisia haasteita. Ja me voisiko sanoa ehkä vaikeroidaankin Jumala edessä, kun että on niin monenlaisia ongelmia ja haasteita, mutta on hyvä tiedostaa se, että Jumalalla ei ole koskaan ongelmia, vaan Jumalalla on aina suunnitelmia. Ja näiden suunnitelmien keskellä, kun Jumala meitä johdattaa ja ohjaa, niin myös sieluvihollinen Pyrkii kaikella mahdollisella tavalla toimimaan sillä tavalla että hän saisi estettyä Jumalan suunnitelmia meidän uskovien hengellisessä elämässä. Luetaan tähän alku apostolien tekojen luvusta 28 jakeesta 1-6 katkelma Paavalin elämästä. Kun olimme pelastuneet, niin me sitten saimme tietää että saaren nimi oli Melite ja sen asukkaat osoittivat meille suurta ystävällisyyttä. He sytyttivät nuotion ja ottivat meidät kaikki sen ääreen, kun oli ruvennut satamaan ja oli kylmä. Mutta Paavali kokosi kasan risuja, ja kun hän pani ne nuotioon, tuli kyykärme kuumuuden tähden esille, ja kävi kiinni hänen käteensä. Kun asukkaat näkivät tuon elukan riippuvan kiinni hänen kädessään, sanoivat he toisilleen, varmaan tuo mies on murhaaja, koska Kostotar ei sallinut hänen elää, vaikka hän pelastuikin merestä. Mutta hän pudisti elukan tuleen, eikä hänelle tullut mitään vahinkoa, ja he odottivat hänet, hänen ajettuvan tai äkisti kaatuvan maahan kuolleena. Mutta kun he olivat kauan odottaneet ja näkivät, ettei hänelle mitään pahaa tapahtunut, Muuttivat he mielensä ja sanoivat hänen olevan Jumalan. Paavali elämässä oli monia tosi mielenkiintoisia joskus jopa hyvin hengenvaarallisiakin Jumalan johdatuksia kun Jumala toteutti omaa suunnitelmaa Paavali elämän kautta. Tätä tapahtuma sarjaa ennen Paavali elämässä oli ollut tämmöinen pitkä koettelemusten aika. Hän oli virunut useita vuosia vankilassa, hänet oli yritetty tappaa salahankkeiden kautta nyt vihdoin matka kohti Roomaa oli sitten alkanut tässä laivassa. Ja tämä laiva joutuu poikkeuksellisen suureen myrskyyn. Ja myrskyyn joutuessa takana oli jo kahden viikon eli 14 vuorokauden paasto, eikä Paavali olo siinä vaiheessa ollut varmaan enää hirveä voimaantunut. Ja kaikki tämä koettelemusten aika päätyi siihen, että tuo laiva, jossa Paavali matkusti, haaksi rikkoontui ja hän ihmeen kaupalla pelastui laudan kappaleilla sitten tälle Maltan saarelle. Ehkä Paavali elämä oli tässä vaiheessa sen kaltaista elämää, että semmoinen ihminen, joka elää luonnollisten himojen ja halujen mukaan, ei varmaan olisi hirveästi kadehtinut Paavalia. Ehkä jos me oltaisiin oltu tuossa tilanteessa, me oltaisiin jouduttu esittämään jo kysymys, että Jumala, otko sä ihan oikeasti mukana tässä kaikessa? Otko sä ihan oikeasti johdattamassa meitä, kun meillä on näin paljon hankaluuksia tässä elämässä? Mutta Paavali oli mies, joka syvimmältä olemukseltaan tiesi sydämessään sen, että vaikka häntä koeteltiin näissä vaiheissa, niin hän tiesi, että Jumala on kaiken tämän keskellä hänen mukana antamassa hänelle voimaa, viisautta ja kaikkea johdatusta. Ja täällä saarella ollessa nuotio pistettiin pystyyn ja kaikkien näiden koettelemusten jälkeen yhtäkkiä esille luikertelee käärme, joka pistää ja yrittää tuhota Paavalin lopullisesti. En tiedä, minkälaiset keskustelut tuossa nuotio äärellä oli. Oliko Paavali alkanut jo ehkä todistamaan Jeesuksesta ja siitä pelastuksesta, minkä hän sai omistaa Jeesuksen kautta omaa elämänsä. Mutta kaiken keskustelun lomassa paikallinen saaren väki alkaa keskustelemaan. Siellä syntyy kuhina, että varmaan tuo mies on ehkä murhaaja, koska Kostotar ei sallinut elää hänen, vaikka hän merestä pelastuikin. Ja kun tämä käärme oli kiinni hänen kädessään, hän puhdisti sen ja pudisti tuleen. Ja sen jälkeen väki otti, että kohta tuo mies kaatuu. Mutta aikaa kuluu, tunteja, Ehkä menee kaksi, kolme, neljä tuntia. Ja kuulijakunnassa syntyy kuhina, että miksi ihmeessä tuo mies ei edes kuole. Ja heidän ajatusmaailma muuttuu täysin toisenlaiseksi ja he alkaa ajattelemaan, että ehkäpä Jumala on astunut heidän keskuuteen tuonne saarelle. Kun ajattelen tuota Paavalin elämässä olevaa tapahtumasarjaa, Ehkä Paavali todistaa siinä kärmeen pureman jälkeen, että kun hän on Jumala oma, niin Jumala on voimallinen varjelemaan hänet kaikissa elämän haastavissa tilanteissa. Ja kun ajattelen tuota hetkeä Paavali elämässä, niin uskon, että siinä on myös meille tänä päivänä lohtun, lohdun sanoma, että niin kauan kuin me ollaan Jumalan tahdossa ja meillä on Jumalalta tehtävä, niin me ollaan kuolemattomia vaikka käärme puris, vaikka minkälaiset mahdit ja voimat yrittää meitä tuhota, niin ne ei pysty kaatamaan eikä horjuttamaan meitä, sillä niin kauan kuin meillä on tehtävä, me ollaan kuolemattomia. Ja tuo tilanne, jonka Paavali kohtasi tuolla nuotiolla, niin mä uskon, että se ei ollut mikään sattuma. Vaan siinä on yrä, semmoinen, voisiko sanoa, eräs hengellisen elämän totuus, joka näyttää toistuvan raamatussa yhä uudelleen. Jumala koettelee ja sallii koetella meitä joskus hyvin radikaaleilla tavoilla. Koettelemuksen tarkoitushan on tehdä meistä, jotka ollaan jo Jeesuksen omia, niin yhä enemmän Kristuksesta riippuvaisia. Mä huomaan, että usein uskoon tulo alkuvaiheessa, kun lähdin mukaan evankeliumin työhön, niin koettelemus oli usein semmoinen asia, joka koetteli mun uskoa Jumalaan ja hänen hyvyyteensä. Esimerkiksi kävin evankelioimassa, siellä saattoi tulla vastustusta ja monia vastoin vastoinkäymisiä, niin joutui aina esittämään Jumalalle tämän kysymyksen, että Jumala, kun tämä on niin hankalaa, hankalaa niin oletko sä ihan varmasti mukana tässä asiassa? Onko tässä mitään järkeä? Toimiiko evankeliumi enää samalla tavalla kuin vuosituhansia sitten? Samalla tavalla kun ollaan mukana seurakunnassa palvelemassa erilaisissa palvelutehtävissä, niin joskus kun tulee koettelemus, niin voi olla sillä tavalla, että kaikki näyttää menemään inhimillisesti pieleen. Meille tulee semmoinen tunne, että tekis mieli luovuttaa, koska tästä asiasta ei tule yhtään mitään. Mutta usein juuri tämä, voisiko sanoa katastrofi, nämä koettelemukset onkin semmoisia asioita, joiden kautta Jumala pääsee voimallisesti ilmestymään. Kerran eräs sotilas joutui lähtemään sota rintamalle. Ja sota rintamalle lähtiessä hän päätti kirjoittaa entiselle pyhäkouluopettajalle siitä, että hän oli saanut pyhäkoulussa jo nuorena poikana tulla uskoon Jeesukseen. Ja vaikka hän nyt lähtee rintamalle, niin hänellä ei ole hätää, sillä hän tietää, että hän on menossa Jumalan valtakuntaan, kun hän siirtyy tästä ajasta iankaikkisuuteen. Ja niin hän raapustaa kirjeen pyhäkouluopettajalle, kirjoittaa, että sinä vuonna, sinä sunnuntaina minä sain ottaa pelastuksen vastaan Jeesukselta. Ja kun tämä pyhäkouluopettaja saa tuon kirjeen, hän lukee sen, hän on hyvin kosketettu siitä. Ja samalla hän avaa oman päiväkirjan. Ja hän oli aina päiväkirjaa merkannut, minkälainen sunnuntai oli sinä päivänä, kun tämä poika oli tullut uskoon. Hän oli raapustanut päiväkirjaan tämmöisen merkinnän harvinaisen epäonnistunut päivä. Oppilaat luokalla olivat kovin rauhattomia, tuskin kuuntelivat mitään. Vain yksi poika oli hetken hiljaa, varmaan siksi, että ei jaksanut koko aikaa meluta. Ja juuri tämä poika, joka oli ollut hetkeä aikaa hiljaa, oli saanut kokea pelastumisen Jeesuksen kautta. Hän oli saanut tulla Jeesuksen omaksi ja hänen elämä oli muuttunut. Ja hän halusi nyt rohkaista tätä pyhäkouluopettajaa juuri tästä viikonlopusta, tästä tilanteesta, mikä hänen, häntä oli tuolla kohdannut. Muistan, kerran meillä oli eräs tapahtuma tuolla hauholla ja sinne mentäessä oli valtavat sisäiset taistelut. Muistan vieläkin sen edeltävän viikon, tuntui, että koettelemuksia oli koettelemusten perään. Tuntui, että kaikki mitä elämässä oli, oli, oli pelkkää vastoinkäymistä. Ja sinne vielä mentäessä sinne kurssille muistan, kun eräs läheinen soitti ja kertoi, kuinka suuret elämän ongelmat hänellä on. Ja mulla tuli semmoinen tuntu, että pitäisiköhän ihan tehdä päätös, että tämä kurssi perutaan, mitään tapahtumaa ei järjestetä, että niin valtavat taistelut on. Mutta kaikesta siitä huolimatta mä päätin, että mä haluan ojentautua uskossa eteenpäin ja luottaa siihen, että Jumala on tässä kaikessa mun mukana, vaikka minua vastaan tulee monenlaisia koettelemuksia. Ja voin sanoa, että se viikonloppu oli poikkeuksellisen siunausrikas ja Jumala ilmestyi monia ihmisten elämässä. Jaakob sanoi ensimmäisessä kirjeessään, Ensimmäisen kirjeen ensimmäisessä luvussa jakeessa 2-4 Veljet pitäkää pelkkänä ilona kun joudutte moninaisiin koettelemuksiin. Tietään että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Ja kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että te olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttuvaiset. Usein koetus se on jotain inhimillisesti hyvinkin semmoista yllättävää ja se voi olla semmoisia inhimillisiä asioita. Voi olla sairautta, voi olla taloushuolia, voi olla ihmisten hyökkäyksiä, voi olla monia semmoisia haasteita, mitkä aivan yllättäen yllättää sinut ja minut siellä arkikiireiden keskellä. Ja kun näitä koettelemuksia tulee, niin usein näitä koettelemuksia tulee vyöryn lailla lähtee pienestä liikkeelle ja se lumipalloefekti lailla kasvaa yhä suuremmaksi. Koettelemusten tarkoitus on koetella ennen kaikkea rakkauttamme Jumalaa kohtaan. Rakastetaanko me Jumalaa kaikista vastoinkäymisistä huolimatta? Jumala antaa niin hyviä asioita, kun Jumala antaa myös pahoja asioita tai pahoja ja pahoja, mutta niitä negatiivisia asioita, mitkä ei tunnu meistä kivalta. Koetuksien tarkoitus on myöskin paljastaa meidän sydämme laatu, onko siellä kiitosmielisyyttä, kiitetäänkö me koettelemusten keskelläkin Jumalaa hänen hyvyydestä vai katkeroidutaanko me Jumalalle. Koettelemusten tarkoitus on tehdä meidät kestäviksi, Toinen Timoteuskirja 2.15 sanoi, että pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, joka koetukset kestää, työntekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Mitä enemmän Jumala sulle uskoo hänen valtakunnassa asioita, niin voit olla varma, sitä enemmän sinua tullaan koettelemaan. Ja kun Jumala saa sinua koetella, niin sinusta tulee niin vahva ja kestävä, että kun koetuksen aallot tulee, niin ne ei horjuta sinua. Ne ei ota sinun fokusta pois Jeesuksesta niihin ongelmiin, vaan sinä koettelemuksista huolimatta haluat palvella, elä, palvella Jeesusta ja elää hänelle ja toteuttaa hänen tahtoa. Koettelemusten myös yksi tarkoitus on tehdä sinusta ja minusta käyttökelpoisia. Toinen korintolaiskirje 10 ja 18 sanoo, sillä ei se ole koetuksen kestävä, joka itse itseään suosittelee, vaan se, jota Herra suosittelee. Sen jälkeen, kun Jumala on saanut sinua ja minua koetella ja hän on havainnut meidät kestäviksi, niin hän alkaa sen jälkeen avaamaan meille ovea palvelustyöhön. Jos ihminen lähtee itse liikkeelle vaikkapa pastoriksi tai evankelistaksi tai vaikkapa laulajaksi tai ihan mikä tahansa palvelutehtävä se on itsensä suosittelemana, niin hän ei tule kestämään koettelemusta. En tarkoita tällä sitä, että voi palvella vaikka miksaustehtävässä kahvituksessa ihan, ihan silläkin periaatteella, että haluat palvella Herraa, mutta kun me puhutaan palvelutyöstä, joka on ehkä tämmöinen julkisempi vaikka kokouksen juontaminen, niin siellä sä joudut jo monenlaisiin koettelemuksiin. Ja Jumala haluaa koetella sinua ja minua sen tähden, että kun me kestetään näitä, niin Jumala on silloin se suosittelija. Ja kun ovet avautuu, niin me saadaan olla varmoja, että Jumala on nyt meidän mukana ja Jumala antaa voimaa kaiken taistelun keskellä. Raamatussa oli eri, eri Jumalan palvelijoita, joita koeteltiin. Mooseksella oli Midianissa 40 vuoden yksinäisyys erämaassa. Se koetteli ja siellä häntä koeteltiin, että hän oli valmis sitten vapauttamaan kerran Israel-Ekyptiorjuudesta. David eli suuressa koetuksessa ennen Israelin kuninkaaksi tuloa. Omat oli häntä vastaan. Hän oli jatkuvasti Sauli vainoavan käden alla. Jeesusta vainottiin heti lapsuudessa, kun hänet yritettiin tappaa. Paavalilla oli eräänlainen koettelemus Arabian erämaassa heti uskoontulon jälkeen, jossa hän vietti ehkä noin 2-3 vuotta. Ja tästä ajanjaksosta raamattu ei puhu meille yhtään mitään. Kaikista näistä tuli koettelemusten seurauksena käyttökelpoisia astioita Jumalalle. Kaikkia heitä yhdisti se, että nämä vastoin käymiset. Nämä koettelemukset olivat asioita, jotka otettiin Jumalan kädestä. Ehkä heillä oli ajatuksissa, että kun Jumala on minun puolella, niin vaikka kaikki olisi minua vastaan, niin ei ne voi kaataa eikä ne voi horjuttaa minua. Ja nyt Paavalin elämässä haluan palata siihen alkuperäiseen tekstiin, mistä me lähdettiin liikkeelle. Hänellä oli siis ollut näitä koettelemuksia, voisiko sanoa, vyöryn lailla siinä palvelutyössä. Ja nyt näiden koettelemusten jälkeen yhtäkkiä käärme luikertelee esille ja se haluaa tuhota Paavalin. Voi sanoa, että juuri kaikkein ratkaisevimmalla hetkellä ilmestyy tuo käärme ja se tarraa kiinni Paavalin käteen. Me tiedetään, jotka ollaan uskossa Jeesukseen, että on olemassa persoonallinen paha. Paha, jonka suurin tavoite on tuhota ihminen. Tämä sielun vihollinen on täysin todellinen ja hän tulee esille aina kuumuuden tähden. Siellä, missä ihminen syttyy Jumalan tulesta. Siellä, missä ihminen innoittuu evankeliumista siellä, missä ihminen haluaa alkaa palvelemaan Herraa koko sydämisesti, voi olla varma, että sen kuumuuden tähden sielun vihollinen astelee esille ja pyrkii kaikella mahdollisella tavalla puremaan ihmistä sillä tavalla, että hän lamaantus, nostaisi kätensä pystyyn ja sanoisi, että Herra, en mä en, mä, mä, en voi palvella sua, mä en jaksa näiden koettelemusten keskellä palvella sinua. 80-luvulla eräs okkultisti tuli uskoon. Hän oli kiertänyt ympäri maailmaa ja tehnyt monia suuria ihmeitä. Hän oli ottanut tässä työssään kaikki keinot käyttöön, että hän saisi voimaa sieluviholliselta. Kerrotaan, että aina ennen lavoille astumista hän oli laittanut myrkyllisen hämähäkin kiertämään kehoansa esityksiä ajaksi. Tällä tavalla hän uhkas kuolemaa, mutta sen seurauksena hän sai voimaa sieluviholliselta. Jossain vaiheessa Jeesus sitten ilmestyi tälle miehelle ja tämä mies sai antaa elämänsä ja turvata elämässään Jeesukseen. Ja sen seurauksena sielu vihollinen, vaikka joutui luovuttamaan otteensa tästä miehestä, niin hän ei halunnut luopua saalistaa helpolla. Ja kerrotaan, että jossain vaiheessa tämä mies herää eräänä yönä, kun valtava pimeyden ruhtinas lähestyy tätä miestä. Tämä mies joutuu tästä suuren kauhu valtaa eikä hän kyenny liikahtamaan vuoteessaan. Mutta yhtäkkiä siihen hetkeen pyhä henki tulee hänen avukseen ja antaa tälle miehelle sanan, sano Jeesus. Ja niin hän saa sanottua hiljaisesti Jeesus. Ja samalla tämä hirviö pysähtyy välittömästi. Mies sanoo uudelleen Jeesus ja tämä hirviö muuttuu täysin voimattomaksi. Ja kolmannen kerran jälkeen, kun mies oli sanonut Jeesus, tuo oli jo kääntyi ja pakeni pois huoneesta. Ystävä meillä on sieluvihollinen, joka vaikuttaa kaikella mahdollisella tavalla. Mutta hänen voimansa ja hänen valtansa on murrettu kolkata ristille. Hänen valtakuntansa romahti sinä päivänä, kun meidän vapahtajamme Jeesus Kristus kuoli ristillä. Raamattu sanoi, että sielu vihollinen asetettiin julkisen häpeän alaisuuteen Jeesuksen kuoleman kautta. Mutta edelleen, vaikka hänen valtakuntansa on kukistettu, hän pyrkii kaikella mahdollisella tavalla vaikuttamaan tämän maailman keskellä. Voisi sanoa, että koettelemusten keskellä usein tämä sieluvihollinen yllättää meidät. Niin kuin kerroin Mooseksesta, joka oli siellä Egypt Midianin erämaassa 40 vuotta yksinäisyydessä, häntä koeteltiin siellä. Mutta sitten kun hän lähti liikkeelle, niin hän joutui myöskin suureen koettelemukseen siellä Faaraan hovissa. Raamattu kertoo toisessa Mooseksen kirjassa, kuinka Mooses teki valtavia ihmeitä Faaraa hovin keskellä. Mutta samaan aikaan vihollisen voimat aktivoitu. Ja ne koitti monella eri tavalla horjuttaa Moosesta. Mutta hän kesti kaiken keskellä. Hän tiesi, että Jumala on hänen kanssansa. Muistat, että kun Raamattussa kerrotaan Daavidista, joka voideltiin kuninkaaksi, niin välittömästi sen jälkeen toinen Samuelin kirja luku 5 ja 17 sanoo mutta kun filistealaiset kuulivat että Daavid oli voideltu Israelin kuninkaaksi lähtivät kaikki filistealaiset etsimään Daavidia kun Daavid sen kuuli meni hän alas vuorilinnaa ja nyt näillä vihollisilla voimilla eli filistealaisilla oli yksi ainoa päämäärä tuhota tuo kuningas, joka oli Jumalan asettamana tuolla paikalla. Ja sielu sieluvihollinen pyrkii kaikella mahdollisella tavalla, kun sinä palvelet häntä. Hän pyrkii tuhanteen juonten mestarin lailla tulemaan sinun luoksesi tuhoamaan sen palvelutyön, jonka Herra on sinulle antanut. Muistat ehkä, kuinka Jeesus voideltiin virkaa ja hänet asetettiin tehtävään 30 vuoden iässä, kun hän meni kasteelle. Ja sen jälkeen pyhä henki johdatti hänet sinne erämaahan, jossa hän paastosi 40 vuorokautta. Ja kaiken sen koettelemusten keskellä yhtäkkiä sielu vihollinen iskee. Hän maalaa Jeesuksen eteen todella kauniita kuvia monista asioista. Siellä hän pyrki langettamaan Jeesuksen. Mutta Jeesus pysyy vahvana, hän tulee voittajana tuolta erämaasta ja Raamattu kertoo, että hän palaa hengen voimassa. Kerrotaan, että sen jälkeen Herran voima alkoi vaikuttamaan Jeesuksen palvelutyössä niin, että riivaajia vapautui, sairaita alkoi paranee, mutta ennen kaikkea ihmisiä tuli pelastukseen. Muistat, että kerran opetuslapset oli menossa kohti suuria siunauksia. He oli matkalla Gerasana alueelle, jossa Kristus ilmestyi tälle riivatulle miehelle, jossa hänet vapautettiin riivaajista. Siellä sen seurauksena parannettiin Jairuksen tytär. Verejuoksoa sairastava nainen sai kokea terveyttä. Mutta tätä ennen <coughs>, opetuslasten kohdalla piti tapahtua määrätty asia. Nämä valtavat voitot odotti määrätyn koettelemusten jälkeen. Ja hetkeä ennen näitä asioita ja siunauksia tapahtui se, että Jeesus sanoi Markuksen evankeliumin luvussa 4, jakeessa 35. Ja sinä päivänä hän illan tultua sanoi heille, lähtekäämme yli toiselle rannalle. Ja niin he lähtee innokkaasti toiselle rannalle, jossa nämä siunaukset odottivat. Ei opetuslapset tienny, että siellä vastarannalla odottaa tämmöiset valtavat hengelliset voitot. Mutta tuolla merellä oltaessa yhtäkkiä tulee täysin yli luonnollinen valtava myrsky, joka koettelee tuota pientä alusta, missä opetuslapset on. Siellä huudetaan, että Herra, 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 me hukumme. Etkö sinä välitä tästä yhtään mitään? Ehkä siellä innokkaimmat sanoivat, että hei, palata äkkiä takaisin sinne rannalle, josta meillä kerran lähdettiin. Ja he on valtavassa koettelemuksessa. Ja se oli sielun vihollisen hyökkäys, sillä Jeesus sanoo tuulelle ja hän alkaa nuhtelemaan tuulta ja merta ja niin tilanne rauhoittuu. Ja saadaan tultua sille rannalle ja sen jälkeen saatiin astua Jumalan siunauksiin. Muistat kerran, kuinka Paavali ja Parnapas virkaan asettumisen jälkeen lähti Antiokiasta lähetystyöhön. Ja välittömästi työhön lähtiessä yhtäkkiä he kohtaa Elymaksen, joka oli mies, joka oli vihollisen voimien alla. Ja hän koitti estää Paavali ja Parnapaan palvelutyötä, kun he julisti evankeliumia tälle Sergius Paulukselle, joka tuli uskoon. Muistat, kuinka Paavali ja Siilas kerran meni Filippi-alueelle, jossa oli palvelijatarjosta ja jo pois pahan hengen. Välittömästi tämän jälkeen sieluvihollisen hyökkäys tuli heille sillä tavalla, että heidät passitettiin vankilaan. Ja siellä vankilassa ehkä monet olisivat sanoneet, että mä luovutan Jeesus. Mä en jaksa palvella, sillä tämä on niin hankalaa tämä homma. Mutta nämä veljet jostain syystä saa pidettyä koettelemusten keskellä katseja Jeesuksessa. He alkaa ylistämään, he alkaa laulamaan Herralle virsiä veisaamaan ja yhtäkkiä vankilan perustukset järkkyy ja ovet aukeaa ja tapahtuu ihme. Siellä ihmeen keskellä eräs mies on tappamassa itteä, mutta Paavali huutaa, älä tee itsellesi mitään pahaa, sillä me olemme kaikki täällä. Tämän koettelemusten keskellä saatiin nähdä, kuinka Jumalan evankeliumi kohtaa tuota vanginvartijaa ja niin tämä vanginvartija tulee uskoo Jeesukseen. Tässä pieniä väläyksiä siitä, Kuinka vi, sieluvihollinen sillä kriittisemmällä hetkellä on pyrkinyt lamauttamaan Jumalan palvelijoita. Hän on pyrkinyt pyrkiny pistämään se viimeisen pistoksen, että ihminen luovuttaisi ja ei kiitos, en jaksa tämän koettelemusten keskellä, Herra, sinua palvella. Meillä on ihmeellinen Jeesus, meidän ihmeellinen vapahtaja, joka on kaiken valkeuden Herra. Hänen nimessä on edelleen voima. Ja kun me ollaan ystävät kuuliaisia Jeesukselle, me ollaan valmiit tekemään hänen tahtoa, niin Herra sotii meidän puolesta. Kun me pidämme katseja Jeesuksessa, niin kaikkien koettelemusten keskellä Herra hoitaa asiat niin, että vihollisen on väistyttävä pois. Ja kun tämä käärme puree, joka kielikuvallisena on meille sielu vihollinen ja hänen valtakuntansa. Paavali pudistaa sen tulee ja hän tietää, että vaikka häntä pistetään, hän ei ala katsomaan sitä pistosta, niitä inhimillisiä olosuhteita. Vaan ehkä hänen sydämeen oli piirtynyt kuva kaikkivaltiasta Jumalasta, joka on varjelema, voimallinen varjelemaan hänet kaikilta myrkyiltä, mitä hänen kehonsa tulee. Ja niin hän jatkaa keskustelua tuo nuotio äärellä. Ja sen jälkeen, kun paikallinen väki hoksaa, että tälle kaverille ei käy yhtään mitään, tapahtuu ihme. Paavallille avautuu ovi saaren keskellä olevien ihmisten elämää, niiden ihmisten elämään, jotka ovat sairastavaisia. Ja niin Paavali todennäköisesti heille julistaa evankeliumia ja samalla tavalla hän myös Jumalan armosta saa rukoilla sairaiden puolesta ja sairaita alkaa parantumaan tuolla saarella. Tämän koettelemusten jälkeen Malta pääsi kokemaan suurta Jumalan armon ja Jumalan voiman ilmestymistä. Inhimillisesti kaikki oli täysin epäonnistunut. Käärme oli purrut tätä miestä, mutta kuitenkin kaikessa näkyy Jumalan ihmeellinen johdatus. Usein ystävät meidänkin elämässä, kun me katsotaan tausta peiliin, niin me voidaan nähdä Jumalan johdatus niissäkin tilanteissa, missä kaikki meni inhimillisesti täysin pieleen. Sielu vihollinen pyrkii tänä päivänä kaikella mahdollisella tavalla lamauttamaan sinut ja minut niin yksilöinä kuin seurakuntana. Se tahtoo, että me lakattaisiin tekemästä Jumalan tahtoa. Se pyrkii tekemään meidän elämässä sen, että me menetettäisiin usko evankeliumin muuttavaa voimaa. Se haluaa, että me vapis, vapista seurakuntien purkkereissa, ettemme uskaltaisi viedä evankeliumia eteenpäin. Ja tämä sieluvihollinen vihollinen osaa tämän kaiken. Hänellä on vuosituhansien kokemus. Ja se hyökkää meitä vastaan usein juuri kaikkein kohtalokkaimmalla hetkellä. Juuri silloin, kun pitkä koettelemusten jakso on takana, kaikki voimat alkaa olla lopussa. Yhtäkkiä tämä vanha käärme, sieluvihollinen, saattelee ja astelee paikalle. Hän tulee kuiskuttelemaan korvaan, ei kannata, ei sinusta ole tähän, olet lahjaton surkimus. Katson noita muita. Toisaalta se voi olla niin, että kun pitkä koettelemusta jakso on lopussa ja kaikki voimat on mennyt, on ollut taistelua. Joku ihminen sanoo semmoiset sanat meille meistä, että se loukkaa meitä. Hän sanoi jotain semmoista, mitä hän ei ehkä ajatellut ja saa jollakin tavalla meidät reagoimaan siihen niin, että okei, okay, ei minusta ole tähän tehtävää. Ei mun kannata edes yrittää. Joskus tämä vihollinen tulee, kuiskuttelee korvaan, että hyvä on, että palvelet Herraa, mutta älä ota näitä asioita ihan niin tosissaan. Kerrotaan pimeyden ruhtinasta, joka piti kokousta palvelijoilleen. Hän kysyi, että kuka lähtisi voittamaan hänelle sieluja. Eräs hänen palvelijoistaan tuli ja sanoi, että minä lähden. Sanon ihmisille, että Jumalaa ei ole olemassa. Ei kelpaa, se ei enää toimi tänään, totesi pimeyden ruhtinas. Toinen sanoi, minä sanon ihmisille, että nauttikaa elämästä, älkääkä ajatelko mikä on väärin ja oikein. Tämäkään ei kelvannut pimeyden ruhtinaalle. Lopulta tuli viimeinen ja niin sanoi, minä sanon ihmisille, että antakaa elämänne Kristukselle, palvelkaa Herraa koko sydämestä, voittakaa Jeesukselle sieluja, mutta tehkää se vasta huomenna. Pimeyden ruhtina sanoo, tämä on parasta, mitä olen pitkään aikaan kuullut. Sinut minä lähetän. Ystävät, tänä päivänä sieluvihollinen pyrkii kaikella mahdollisilla tavalla pettämään sekä uskosta osattomia että uskovia, että alkaisimme tekemään asioita vasta huomenna. Eräänä päivänä oltiin kadulla erää veljen kanssa ja siellä eräs mies kertoi mielenkiintoisen esimerkin eräs kapakan pitäjä oli laittanut lapun kapakan seinelle Huomenna jokaiselle ilmainen kaljatuoppi. Ja niin seuraavana päivänä oli valtava joukko ihmisiä odottamassa, missä se ilmainen kaljatuoppi oli. Ja kapakan pitäjä sanoi, siinähän lukee huomenna jokaiselle ilmainen kaljatuoppi. Ja jälleen tuli huomenna. Ja jälleen oli valtaisen joukko ihmisiä odottamassa. Ja jälleen kapaka omistaja sanoi, niin niin, siinä lukee, että huomenna. Meillä on suuri vaara uskovina elää siinä huomisen todellisuudessa. Ehkä sä oot tänään semmoisessa koettelemuksessa. Ehkä sun pitäisi tänään tehdä jotain, minkä sä varmasti tiedät Herralta tulevan sulle. Mutta sulla on tullut sydämeen ajatus, että sitten huomenna minä teen sen asian. Älä odota huomista, sillä se huomenna on aina huomenna. Meille ei ole luvattu edes huomista päivää. se, minkä sinä tänään tiedät oikeaksi, tee se tänään. Muista ystävä, että juuri silloin, kun sulla on kaikkein toivottomimmat ajatukset, tästä ei tule mitään. Siitä tehtävästä ei tule mitään. Ne on juuri tämän käärmeen, joka tuli kuumuuden tähden esille. Ne ovat hänen ajatuksia. Silloin, kun sä olet luovuttamassa, niin muista, että ne luovutuksenkin ajatukset on sieluvihollisen kuiskauksia, sillä hän haluaa tuhota sen hyvän, mitä Kristus haluaa tehdä sinussa ja vaikuttaa tämän ajan keskellä. Sieluvihollinen käyttää joskus näissä hyökkäyksissä toisia ihmisiä. Sinua haukutaan, sinua syytetään, sinua mitä mitätöidään ja joskus juuri ratkaisemimmalla hetkellä kohtaat jonkin suuren kriisin vastoinkäymisen, joka lamauttaa sinut. Mä haluan sanoa koko sydämestäni sinulle, älä näissäkään tilanteissa luovuta. Ehkä Jumala on viemässä sinua johonkin siunaukseen, johonkin suureen voittoon, joka odottaa juuri kulman takana. Ja sieluvihollinen tietää, että jos hän tässä hetkessä saa sinut lamautettua, niin se Jumalan suunnitelma sillä sektorilta jää toteutumatta sinun kohdalla. Ota siksi rohkeasti askelia eteenpäin. Me ei aina ymmärretä, miksi näitä asioita tapahtuu, mutta meidän on syytä uskoa ja luottaa, että meidän rakastava taivaallinen isä tietää sen, mikä on parhainta hänen omillensa. Oli kerran maatalon poika, joka ei koskaan ollut tyytyväinen sääilmiöihin. Ja niinpä Herra antoi tälle talon pojalle vastuun hoidella itse ilmoja niin kuin parhaaksi näki. Talonpoika antoi sadetta riittävästi aurinkoa yltäkyllin. Hän sai omalla viljapellolla olla todistamassa sitä kuinka vilja kasvoi ja kellastui. Mutta sitten eräänä päivänä tuli korjuun aika. Ja niin huomattiin, että tähkässä ei ollut lainkaan jyviä. Ja talonpoika oli kaiken tämän keskellä unohtanut tuulen ja sen seurauksena vilja jäi hedelmöitymättä. Tässä on kalpea kuva siitä. Me mielellään haluttaisiin itse määrittää, mikä on hyvää, mikä on kulloinkin meille soveliasta. Mutta Jumala tietää, ystävät, parhaiten millaisia koettelemuksia me tarvitsemme, jotta hedelmä saisi tulla ilmi meidän elämämme kautta. Muista, että tämä vihollinen pyrkii kaikella mahdollisella tavalla käyttämään omia strategioita sinun palvelutyön tuhoamiseksi. Ja mä tiedän sen, että kun sieluvihollinen syöttää meille valhetta, ei tästä mitään tule, ei ole mitään järkeä, ei Jumala enää pelasta ihmisiä, ei ihmisiä kiinnosta edes evankeliumi. Me ollaan suuressa vaarassa joutua epäuskon valtaan siinä. Me keksitään erilaisia selityksiä. On sanottu tällä tavalla, että usko keksii keinot. Tarkoittaa siis sitä, että usko keksii keinot toimia ihmisten parhaaksi niin, että evankelimi saa mennä eteenpäin. Mutta epäusko keksii selitykset. Ja sen takia, kun vihollinen syöttää sinulle ja minulle näitä ajatuksia, älkää me uskoko niitä. En tiedä missä vaiheessa sä, ystävä, tänään olet Jumalan kasvatuspöydällä. En tiedä, minkälaisia koettelemuksia sulla on, mutta tiedän sen, että kun Jumala koettelee, niin Jumala koettelee meitä joskus ihan äärirajoille. Mutta mä haluan rohkaista sua kaiken keskellä. Älä luovuta. Katso kaiken keskellä Kristukseen. Pidä katseesi hänessä. Luota hänen armoonsa kaiken keskellä, että hän vie sitä hyvää työtänsä eteenpäin juuri sinun elämässä. Ajattele, että kun Paavali joutui kohtaamaan suuren haaksirikon, se tapahtui juuri siksi, että Jumala sai osoittaa armoansa Maltan saaren väelle. Ilman tuota haaksirikkoa he ei olisi ehkä saanut kuulla evankeliumia eikä olisi nähnyt Jumalan voiman ilmestymistä. Johdatus tapahtuu joskus meidän elämässä hyvin erikoisella Tavalla. Siksi luota sydämestäsi Jeesukseen.